What do you think of what Vladimir Putin is doing to the Ukrainian people? Итак, начну с того, что современная Украина целиком и полностью была создана Россией. Putinin puhe ennen hyökkäystä Ukrainaan on täynnä Venäjän presidentin omia tulkintoja historiasta. Putin on käyttänyt valheellista historiakäsitystään oikeutuksena hyökkäykseen. Todellisuudessa Ukraina ei ole ollut Venäjälle uhka. Ukraina ja Venäjä ovat kytköksissä toisiinsa pitkältä ajalta. Mailla on tiivis yhteinen historia ja vuosikymmeniä kytenyt Venäjän tyytymättömyys Ukrainan politiikkaan purkautuu nyt pahimmalla mahdollisella tavalla. Я никогда не думала, что такое может быть. Mutta miten Putin kirjoitti historiaa uusiksi perustellessaan sodan aloittamista? Vuonna 2014 Ukrainassa tapahtui käänne, joka on sysännyt maan sotaan Venäjän kanssa. Ukrainalaiset halusivat kohti länttä. Kansa lähti kadulle silloisen vallassa olleen Venäjän tukeman presidentin Viktor Janukovytsin torpattua Euroopan unionin kanssa suunnitellun yhteistyö- ja vapaakauppasopimuksen. Janukovyts määräsi tarkkaampujat avaamaan tulen kohti mielenosoittajia ja yhteenotot muuttuivat verisiksi. Janukovyts pakeni lopulta Venäjälle ja sen seurauksena valta vaihtui. Se ei miellyttänyt Venäjää, jonka mukaan maassa oli tapahtunut laiton vallankaappaus. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. Venäjän valtionmedia on väittänyt valheellisesti venäläisille jo vuosia, että Ukrainan vuoden 2014 kansannousu oli fasististen ryhmittymien aikaansaama. Putinin mukaan silloisessa hallituksessa oli mukana uusnatseja ja ääriaineksia, jotka saavuttivat valtansa aseilla uhkaamalla. No, tämä on tietysti hölynpölyä ja täyttä Venäjän sotapropagandaa. Venäjä heiluttaakin fasismikorttia aina kun se haluaa luoda tunteen vaarasta ja vihollisesta. Natsiviittaukset liittyy myös toisen maailmansodan tapahtumiin, jolloin Ukrainan silloinen nationalistijohtaja liittoutui Natsi-Saksan kanssa toiveena saada Ukrainasta itsenäinen. Tätä ei kuitenkaan tapahtunut. Natsi-Saksa miehitti maan ja piti Ukrainan suorassa johdossaan. Putin on luonut uhkaavan tarinan ottamalla osia Ukrainan historiasta ja hyödyntänyt sitä itselleen sopivalla tavalla luodakseen viholliskuvaa Ukrainasta venäläisille. Но разве может поддерживать нацизм народ, который за победу над нацизмом отдал больше 8 миллионов жизней? Ymmärtääkseen Venäjän pyrkimyksiä Ukrainan suhteen on hyvä katsoa vähän pidemmälle menneisyyteen. Venäjän keisarikunta hajosi lokakuun vallankumouksessa 1917 ja valtaan nousi Lenin ja bolshevikit. Tuolloin Ukraina haaveili täydestä itsenäisyydestä. Neuvosto-Venäjä kuitenkin hyökkäsi Ukrainaan ja tukahdutti lopulta itsenäisyyspyrkimykset vuonna 1920. 2 vuotta myöhemmin perustettiin Ukrainan neuvostotasavalta. Se oli silloin vallassa olleen Leninin myönnytys sille, että Ukrainan valtio oli jo olemassa. Samaan aikaan myllärsi myös Krimillä, josta on taisteltu satoja vuosia, ja se on ollut milloin kenenkin hallussa. Tällä kertaa vuonna 1920 Krim liitettiin osaksi Neuvosto-Venäjää. В 1954 году Хрущев зачем-то отобрал у России Крым и тоже подарил его Украине. Tällä ei ollut kovin suurta käytännön vaikutusta 50-luvulla, koska tuolloin Ukraina oli osa Neuvostoliittoa. Mutta kun Neuvostoliitto hajosi vuonna 1991, Krim ja sen Mustanmeren rannoilla olevat tärkeät satamat jäivät osaksi Ukrainaa. Krimille tarjottiin kuitenkin vahva itsehallinnollinen asema. Reilu 20 vuotta myöhemmin maailma järkyttyi, kun Putin julisti Krimin osaksi Venäjää. В сердце, в сознании людей Крым всегда был и остается неотъемлемой частью России. Putin on käyttänyt Itä-Ukrainan historiaa ja siellä asuvia venäjänkielisiä propagandansa välineenä. Mitä idempänä Ukrainaa ollaan, sitä enemmän väestössä on myös äidinkielenään venäjää puhuvia. Putinin propagandaa onkin ollut, että alueiden venäjänkielisiä sorretaan. Valheellisten väitteiden avulla Venäjä yritti sytyttää vuonna 2014 konflikteja eri puolilla Ukrainaa länsimielisiä vastaan.
Itä-Ukrainassa sijaitsevat Luhanskin ja Donetskin alueet olivat historiansa takia otollisempia kohteita Venäjän propagandalle. Ne ovat olleet siitä asti polttopisteitä. Venäjä perusti Donetskin ja Luhanskin lääneihin nukkehallitukset, jotka julistivat alueet itsenäisiksi. Ja siitä saakka alueiden itäosissa on ollut käynnissä sota ukrainalaisten ja Venäjän tukemien separatistien välillä. Mikään muu maa ei ole niitä tunnustanut, paitsi nyt Venäjä. В этой связи считаю необходимым принять уже давно назревшее решение. Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Putin yrittääkin saada pala palalta Ukrainaa hallintaansa ja takaisin kohti Venäjää. Kremlissä on tänään yritetty kiireesti selvittää, onko Neuvostoliittoa enää olemassa. Neuvostoliiton hajoaminen oli Putinille henkilökohtainen katastrofi, ja hän on kuvannut sitä Venäjän kansan tragediaksi. Putin ihailee Venäjän ja Neuvostoliiton suuruuden aikaa ja näkee Ukrainan osana Venäjän luomaa imperiumia. Hänen mielestään Ukraina ja Venäjä ovat yhtä ja samaa kansaa. Mutta kuten historia on aikaisemmin näyttänyt, niin Ukrainassa ollaan eri mieltä. Siellä iso osa kansasta haluaa länteen, ja tämä on kuplinut maassa jo pitkään. Esimerkiksi vuoden 2004 presidentinvaalit sai aikaan mielenosoitukset, kun vastakkain olleista länsi- ja venäjämielisistä presidenteistä yritettiin vilpillisillä vaaleilla nostaa valtaan venäjämielinen ehdokas. Tämä herätti kuitenkin voimakkaan vastareaktion ukrainalaisissa, jotka aloitti oranssina vallankumouksena tunnetut mielenosoitukset, joiden seurauksena järjestettiin uudestaan vaalien kakkoskierros. Vaalit voitti lopulta länsimielinen presidentti, ja samalla ukrainalaiset antoivat jo silloin viestin siitä, että he haluavat kohti länttä. Se, minkä Putin sanoittaa erityisoperaatioksi, on todellisuudessa hyökkäys maahan, joka ei ole kohdistanut Venäjään sotilaallista uhkaa. Нас бомбят русские, мы все боимся. Причем мы? Мы простые, обычные люди. Hyökkäyksessä on tähän mennessä kuollut jo satoja siviilejä. А папу оставили в Киеве.